Paraatilaji oli kestävyysjuoksu. Toisen maailmansodan jälkeen tuli kuitenkin lähes 3 vuosikymmentä kestävä kuiva kausi. Tahti muuttui Münchenissä vuonna 1972. Tiedättekö tuloksia? Elä! Elä totta! Suomi osallistui ensimmäisiin kesäkisoihin vuonna 1908. Tästä alkoi lähes 100 vuoden mittainen kultaputki. Me tapasimme 10 olympiavoittajaa, jotka pitivät kultaista ketjua kasassa. Teidän lihaksenne ja teidän järkenne tekivät hyvää yhteistyötä. Se oli todella erinomaisen miellyttävää katsoa. Münchenin olympiakisat oli sinivalkoista juhlaa. Lasse Virenistä tulee kisojen kaksoisvoittaja, ehkä paras voittaja, mitä näissä olympiakisoissa on. Kliimaksina kaikkien aikojen tunti, kun Lasse Virén ja Pekka Vasala kirivät kultaa peräkkäisissä lajeissa. Sitten loppusuorana juo taistelua. Vasala tällä hetkellä ensimmäisenä. 50 metriä maaliin. Pekka Vasala voittaa. Hän voittaa ja tuo meille toisen kultamitalin vajaan puolen tunnin sisään. Voittojakin suuremmaksi nousi kohtaus takasuoralta. Jotenkin tänne tälviisiin näin, en tiedä kuinka, mutta... Tosin olympiakomitea yritti torpata Virénin kuuluisan juoksun jo etukäteen, vaikka mies oli rikkonut 5 tonnin Suomen ennätyksen reilu kuukausi ennen kisoja. Lassella heidän mielestä ei ollut riittävän hyvä 10 000 metrin tulos. Ja mä soitin sitten Oslo, että voisiko ne laittaa sinne lisälaji 10 000 metrin juoksu, niin Lasse veti yksin, 27.526 vai mitähän se oli. Oli maailman sen hetken kärkiaika, niin mä ajattelin, ei kun tämä nyt riitä olympiakomitealla. Ja siellä tapahtui paha haaveri, Lasse Virénkin kaatui, mutta lähtee sitkeästi ajamaan joukkoa takaan. Nämä sanat tuli minulta, että... Voi jumalauta, noinko siinä piti käydä? Niin sen ilme, sen se on kaatunut siihen. Niin mitä se katsoo? Se katsoo sinne, missä se kärki menee. Lasse Virén siirtyy keulaan. Voi pojat, voi pojat ja tytöt. Vai onko Lassella todella värkeissä niin paljon varaa? Tuntui niin kuin uskomattomalta, että melkein olisi pitänyt itseään nipistää sillä hetkellä, että mitä... Mitä tässä oikein tapahtuukaan? Je suis dans le dernier virage, je viens, j'étais 2 mètres à corps derrière lui, je viens dans son, son épaule. Virén tulee suoralle, vetää kovaa, Vittemaat on lyöty mies, Lasse Virén voittaa kultaa Suomelle, hyvä Lasse, ja voittoaika on uusi, se on uusi maailman ennätys. Münchenissä ratasuora oli sinivalkoinen, muillakin matkoilla. Ja sitten Kantanen pääsee tällä hetkellä toiselle tilalle. Nyt tullaan loppusuoralle. Kovaa taistelua toisesta sijasta. Kantanen vastaa Jipsko. Keino voittaa. Jipsko toinen, Kantanen kolmas. Rossia tuli, se oli hieno suoritus. Päivärinta 8. Alaleppilampi 10. 3 miestä 10 sakkiin. Saavutus, jota on nykypäivänä hyvin vaikea käsittää. Huippusuoritusta saattoi javittaa aikainen aamupala. Kun kisat oli ohi, niin tultiin sen Sinkkosen Karin kanssa jostain kaupungilta kohti majapaikkaa. Ja näillä paikkeilla oli sitten ravintola täydennyksiä tullut aamuyöstä varmaankin. Ja koukattiin yksi banaanilaatikko tosta ja sitten mentiin asuntola-alueelle ja koputettiin Suomen joukkueen kaikille, jotka nyt siinä sopivasti oli, niin oveen ja sitten tarjottiin banaani. Tässä on aamiaista ja tämmöinen joukki on joskus tehty.
Vastaanotto oli oikeastaan varmaan suurimmalta osalta uninen.